Näyttelemään ohjaamaan, kirjoittamaan, näyttelemällä. Hintti suoli! Sanotaan vittu. Vittut. Mä ei oo kirka. Go up, siis karatis, katus, persen, tutsu, kakaksen, vittu. Viralliset valvojat Hannele Juusela Hyvää iltaa. sekä Reijo Pöyhönen. Hyvää iltaa. Seks. Hyvä katkat. Mutta nyt aloitamme julkisvieraan panemisen perkele. Kilautetaan sille rampelle. Otetaan puhelun rampe. Lasse Lehtinen, haluatko miljonääriksi olemasta? Hei. Kuulehan poika! Sinä olit vielä kuule tuskanen jomotus isäsi palleissa, kun minä poika päästelin menemään tunturirallia tällä Opel Kadetilla. Ulkona sataa. Voi satana. Vittu. Paskaa perus. Joko se tyydyttää vai mennäänkö pidemmälle?